Eli nyt tulee ostosten esittely. Ja mun ostokset on täällä. Mä ostin nää tuolta Aurinkolahjatavara Oy. Aloitetaan ihan pienimmästä. Nää maksaa 7,50 €. Tällainen söpöpinssi. Tää on siis mun horoskooppi. Tää maksoi 2,50 €. Sitten tällainen aurinkopeili. Tää on niinku aika rikkinäistä. Mutta tää olisi maksanut 15 €, mutta me saatiin näistä alennusta 10 €, koska tää ei rikkinäinen. Ja tää oli vikakappale. Sitten me saatiin vielä kaupan päälle ilmatteeksi tällainen sininen aurinkopeili. Tällainen tai tää, joo. Niin tääkin olisi maksanut 15 €, mutta tässä niinku lukee 5 €. Niin joo. Mä laitan varmaan tähän videon sivuun nämä kaikki vietot vikana, että kuinka paljon nämä kaikki maksaa. Mut joo, kiitti kun katsoit videon. Moikka!